Morjesta ja tervetuloa takaisin Päijänteelle saunalauttarakennuksen pariin. Tässä jaksossa jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ja nyt seuraavaksi ruvetaan laittamaan ylempää runkoa tämän alemman runkopuun päälle. Lappeilla on 48x98 kokoista lankkua laitetaan ja se sitoo entisestään runkoa jäykemmäksi ja pitää sen muodossaan. Ja ei muuta kuin aletaan hommiin. Nyt ollaan saatu runkovaihe valmiiksi. Eli ponttoni on päällä, on poikittain 48x148, joiden päällä on pitkittäin 2/4 eli 48x98 kestopuu. Tämä ylemmän rungon eli 2/4 jakamisessa otettu huomioon Finfoamin eristelevy. Eli lattian alle tulevat eristeet ajateltu, että mahdollisimman vähän tarvii leikata, jolloin 600 levy sopii suoraan tuonne väleihin. Toki paikkapaikoin joutuu leikkaamaankin, se on ihan selvä. Tässä on myös alaohjaus puut laitettu paikalleen, ristiinmitat tarkistettu ja katsottu, että kaikki on suorassa ja linjassa. Ja nyt nähdään, että mihin sitten sauna ja tämä mökkiosuus tähän sijoittuvat. Keula on tehty pieni ylitys, noin 1,5 metrin ylitys, ja se on tuettu tuolta alapuolelta ja vastaan reivoilla, jotta se ei sitten notku, vaikka tässä päällä terassilla ollaan. Siellä nähdään alaohjaus puu, ja tähän tulee semmoinen noin 2 metriä leveä terassi. Tänne perään tehtiin moottoria varten tämmöinen teline, myös kestopuusta. Jatkettiin hieman, että tulee vinomainen perä. Moottori tulee tähän keskelle ja tämä tuettiin oikein hyvin tämmöisillä pitkillä 2/4. Ne menee tuonne saunan ulkoseinän alle ja tietenkin sitten ruuveilla ja rosterisilla kulmaraudoilla tuettuja. Tänne laitettiin myös rakennusliimaa väliin, jotta tästä telineestä, mihin moottori kiinnitetään, saadaan mahdollisimman jäykkä ja tukeva, joka ei sitten tärinästäkään lähde löystymään. Seuraavana työvaiheena tässä on terassilaudotuksen tekeminen, mutta sitä ennen laitettiin tänne 232 mm putkea moottorihydraaliohjausta ja sähköisystä varten. Ja ne menee tuolla terassilaudotuksen ja mökin lattian alla tuonne ohjauskoteloon asti. Ja ne on nyt sitten valmiina siellä. Nyt kun tämä alempi runko on kokonaan valmis, niin ihan mielenkiintoista mitata uppoama. Tällä hetkellä se on tasan 12 senttiä. Ilman mitään puuosia, pelkät ponttoonit, uppoama oli noin 3-4 senttiä. Eli nyt on tullut 8 senttiä lisää, 12 senttiä tällä kuormalla uppoama. Ja sitä mukaan kun laitetaan lisää painoa ja rakennustarvikkeita tuohon kiinni, niin mielenkiintoista nähdä, kuinka paljon uppoama kasvaa ja kuinka hyvin kantavuuslaskelmat pitää paikkaansa. Näin syksyaikaa aika mahtava rakennella. Näkyy ruskan värit ja nyt meni kymmeniä muuttolintuja taas tuosta pääohi. Tässä koko ajan näkynyt hanhia, joutsunia ja muita vesilintuja. Muuttomatkalla etelään, mutta me jäädään tänne ja rakennetaan lauttaa. Ha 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 ha
Viimeiset lankut vielä paikalle. Ei jäänyt yhtään kokonaista lankkua ylimääräiseksi. Tämä oli suhteellisen hyvin tilattu määrä. Tänne varastoalle tuli vähän pätkistä, mutta se ei haittaa mitään. Terassilaudoitus on nyt valmis, eli yläkansi on valmis. Sääkin on muuttunut vähän syksyisemmäksi ja alkanut tuulemaan ja niin kuin näkyy ja kuuluu, aallot lyö tähän pohjukkaan. Täytyy varmaan huomenna siirtää lautta tuonne toiseen pohjukkaan. Näyttää olevan vähän tyynempi, kun jatketaan tuosta sitten seinärunkojen tekemisellä. Mutta nyt tosiaan lautan kansi on valmis ja katsotaan miltä se näyttää. Alaohjauspuut on jätetty paikoille ja niin kuin näkyy, siinä näkyy saunan pohja ja sitten oleskelutilan pohja näkyy tuolla. Kansilaudoituksen tekeminen oli suhteellisen nopeaa ja helppoa, kun suunnitelmien mukaan alaohjauspuun molemmille puolille oli laitettu 48x98 runkopuut ylempää runkoa sillä tavalla, että se tulee yli kannen ruuvausta varten, mutta myös niin kuin tässä näkyy lattialautojen ruuvausta varten. Joten kansilaudutusta tehdessä ei tarvinnut missään vaiheessa enää sahata mitään kapuloita sinne, mihin saatiin kansilaudutus ruuvattua, vaan ne oli kaikki valmiina tehty tuossa rungon yhteydessä. Lautan kansilaudutus on 28 mm paksua ja 145 mm leveätä kestopuuta. Ja samasta puusta on myös laitettu kiertämään otsalaudat tähän sivuille ja päätyihin. Ja niiden tueksi on laitettu 24 pienet pätkät tukipuuta. Kannen päälle on laitettu 4 kappaletta kollareita ja ne on laitettu rosterin ruuveilla kiinni tuonne alempaan runkoon asti, jotta ne pysyisi mahdollisimman tukevasti kiinni kovallakin tuulella. Siinä oli tämänkertainen saunalauttarakennusjakso. Kiitti kun katselit. Jos tykkäsit, laita peukkua tai jätä kommentti. Homma jatkuu seuraavalla videolla, joten pysy kanavalla. Siihen asti Päijänteen rannalta, morjens!